Niin, tervetuloa jälleen Massika 61 videoiden pariin. Tällä kertaa meillä on vuorossa varmiksi mutta 15 pelistä Vaajakangassa, osa 7 ja video numero 394 ilmestymispäivä, 8. päivä elokuuta. Ja tänään on 8. päivä elokuuta maanantai. Ja edellisen kerran tätä on pelattu 9. päivä kesäkuuta, eli liki 2 kuukautta sitten, että kyllä aika kului, pannaanpa pitemättä puheitta, niin kuin sanonta kuuluu, niin peli käyntiin, ette ihmettä, että onko tässä jotain häiriöitä. Oho, 153 euroa rahat. Kuinkahan tää on muuten, että saaks tästä, niin kuin ei saa. Mites tää menee? Helppiä, Endi, Hakestan, pankki on, niin pankki, saako tästä pankista loania, rahaa velkaa, saa, onks mun 50 tonnia velkaa muka, viet, minkä, loani, voiks tää lataa, lainaa, en tiedä, editoida loania, en mä sitä. Mä ajattelin, että sen olisi saanut lainaa silleen. Finanssihistoria, mitä siellä on? Ahaa, 38 000. Edit. Mikä toi edito? En mä halua editoida. 100 000. Tässä on niinku editoida itselle velkaa vaikka miljoona. En mä halua semmoista editointia. Saa, mutta en tiedä. Laina. Tehdään se tolleen tekee. Et se voi olla tolleen. Korko. Ei täällä ole semmoista pankkia. En tiiä mikä on. Mä ajattelin, että se olisi ollut semmonen pankkipankki. Eiks missään pankkipankkia? Olisiko tää missään pankkipankkia? Joo, pannaan toi pois toi helppi. Mitäs meillä on työn ala? Uimuri. Tää pellon kylmä. Mitä tää tekee? Tää kylvänet tää pelloja. Tää kylvetty. On se kylvänet. Tossa on varmaan kylvänet. Tää tummaa varmaan kylvettyä. Mennään sitten ympäri tossa. Tää siemeni. Veikkaan, että se on tää kylvänet tän pelloja. Tonne. Pystyykö tää automaatilla ajaa? Mennään vähän lähtee sitten joku ilmaisuutta. Sitten se tekee ihan mitä saa. Kokeillaan automaattisen kylvää. Kokeillaan mitä tuo ajankohta meneekö. Jos menee 90 asteeseen siellä. Katsotaan mitä se tekee. Ei tarvitse ainakaan itse tehdä. Mennään vähän helpompaa. Nyt täytyy varmaan vahtia, mutta mennään se nopeammin kulkea. 90 saa tunnissa suorempaa. Ottaako se tosta sen kääntäisiin. Mahtuu se kääntyy tässä. Voiko se kääntää? Se kääntää siitä sitä nyt siinä. Se tulee maahan ja se lähtee. Jääkö siihen mitään? Tuohon tulee kaikille. Ei jää. No, menee miten menee, mutta menee toi sitten, kun se menee tonne puolelle. Tuo viisto, niin kääntyy se siinäkin sitten itse vai? Vai meneekö se tyhjää nyt, kun se on viisto? Koska se pitää olla suora. Se varmaan osaa kääntää, se varmaan tulee tyhjä pois sen täältä. Joo, se teki sen, niin se teki aina. Pannaan kokeilla toisinpäin sitten, jos se menisi tästä, niin näin päin. Pannaan tosta kohdin menemään, jos se siitä. Siitä teki sitä. Näin. Se kääntää tos ympäri sen. Näin. Saadaan ton suoremman pitemmän matkaan. Aika hyvin kääntää, että tääkin menetään tänne. Paljon on, että ei tarvitse tehdä itse mitään, kun antaa tuon tehdä. Se viimeistelee vasta sitten lopussa. No niin, se käänti vähän lyhythää tuo väli vielä on. Saa vähän suoremmin kylvettyä sen suoraan pitemmäksi.
mahdollisuus ottaa pois siitä. Se menee tuon ojasta kiertää melkein. Sitten pannaan viille ja viille se tosta. Saadaan se ylimääränä. Ottaa se B ja B pois siitä. Laitetaan se tonne ja laitetaan se menee postmohdin automaatti. Saa hoitaa sen taas. Nyt se pitäisi mennä aika suoraan, ainakin pari kiertaa. Tuosta. Nyt se ei ota tuohon. Miten tuossahan jää tuommoinen sakara kyllä nyt tuohon varmaan. Se tuota, pitää olla vähän tuvalempana ollut. Se varmaan tuohon jää tuommoinen pieni. Jää. No ei voi mitään. Ainakaan tässä aijaa tuolla vilja. Kylvettiin jo, se on aika hyvin. Nyt kylvetään paljon viljaa rahaa niin vähän, että saadaan kunnon viljettelua. Mites oikein saa rahaa, niin kuin, että paitsi velaksi tekemään sitten, jos tekee tuon lainaa ja lainat ostaa vaikka sen. No sen vielä oteta sitä lainaksi. Kokeillaan nyt vielä tienaa näillä. Näillä kautta lainaakin voisin nyt ottaa periaatteessa, joku on vähän sellainen 17. Kyllä nyt janaamiseen vielä, tehdään peltoja, kylvetään nyt näitä peltoja tänne, niin paljon kun näitä löytyy näitä peltoja. Mistä vaan löydetään peltoja tai kylvetty? Kaikki pellot yritetään kylvää, kerrankin käydään nyt vaan ja kantaa pellot läpi. Monet ei jaksa tehdä videoita, ne ottaa helpommalla tavalla, että velaksi vaan rahat ja sitten on helppoa, mutta siitä vaan ostaa kaikki hienot, kalliit koneet miljoonan veloilla. Ei nyt tehdä raakalla työllä, yritetään tuo tehdä rahat. Niin no. Ajan kanssa. Aikaahan tää menee kyllä, synkitys. Joo, 40 minuuttia nyt tänäänkin aikankaan videon pituus. Miten pidetty video? Ei nyt oikein aikaa, että tässä täytyisi saada tää ja vielä mieluummin taupakteen olisi sitten tehdä vielä nuo tiistain videot ja valmiiksi tuohon, niin oikein saisin vähän niinku tehdä muita hommia tiistain sitten tuolla ulkona. Muunlaisia raktorihommia. Joo, jes. Näin saattaa. Aikataulu. Mittapuun mukaan, teidän mittapuun mukaanhan 40 minuutin video, varmaan pitkä video. Mutta minun mittapuun. Joo. Tämähän menee aika hyvin täällä. Mutta tuo kylvetty, tuo viereen on ilmeisesti kylvetty. Eihän taas tehdä mitään, kun automaatti hoitaa tän. Nyt ei enää hoida. Nyt se meni. No ei se mitään haittaa, se voi käydä kääntämässä tohon ja meni vähän yli. No ei se mitään haittaa sekään, mitä se toimi. No voi se heti siististi. Laitetaan tosta kohdin vaikka liikenne, aika hyvin ja se onneksi osaa ilmansuunnan aika hyvin löytää. Pikkusen jää kaistaa siihen, no ei se mitään haittaa tekee. Täytyy käydä toi kaharat vartijahan tekemässä toi pikkuinen. Tämä on kääntää, mutta ei se mene, mutta se on katsottu osaan tuolla. Tuo viereen on tehty. Ihan turha tätä oikeastaan tehdäkään käsikommana, tekee vaan sen, mitä on pakko. Ja loput antaa kone tehdä. Menee ojaa. Ei, älä nyt sinne ojaa mene. Hyvä, ei mene pahemmin ojaa sen. Pahemmin mene tuli joku kylvettä, mistä ei ole. Mikä tää matkaa? Onnettain ei. Tää voi vetää tonne. Tähän on menekin hyvin. Mä vedän tostakin automaatio tonne se hei. Tossa. Nyt automaatti päälle ukko saa ajattaa. Automaatti menee vähän aikaa. Ei täytyy laitella noita alas noita Vivian syöttejä, kun se automaatti hoitaa. Joo, mikähän me sitten mentäis seuraavaksi. Kyllä mä. Joo, tää meni jo hyvin. No, laskeeko se? On vielä yksi pikku pala. Tähän on niinku jotain ruoho kasvaa läpitänyt varmaan kyntään. Ei nyt kyntää voi muuttaa.
kyllä. Eho. Tohon se. Hehe. Siihen se meni. Niin. Pannaan se XL-kone sitten ylös. Mistähän me sitten mentäis seuraavaksi? Onks tää pelto nyt niinku valmis? Mä en tiedä. Tiedä mihin tää pelto menee tänne päin. Loppuu niinku tohon. Tosta se niinku tulee tossa ja loppuu toi viljapelto tohon. Sit se menee tonne päin. Tää on kylvetty. Niin se tää menee. Miten tää muuten pääsee pois? Ei täälläkään niin tulisi enempää. Tossa on tie. Siitä varmaan tullut. Ei täälläkään. Nää on niinku ilmeisesti tehty tänne. Ei täällä ole enää mitään. Tää on kylvetty. Lähetään pois. Mennään muualle. Mennään muualle, mistä löytyy seuraava pelto. En tiedä mistä löytyy, mutta mennään sinne mistä löytyy. En edes jaksa kartasta katsoa mistä löytyy. Mene vaan sinne mistä löytyy. Mistä tulee vastaan kylmätön pelto. No vaalee. Niin mitä menee tänne. Nää on tonne. En tiedä nyt enää mitään, No joku johti, joki. Mennään tänne, en tiedä mihin mennään, mutta mennään johonkin. Joo, toi tumma toi, me kylvettiin toi, mennään tänne päin, katsotaan, ei se ainakaan joen rannassa ole mitään kyllä. Joku harjanne tässä menee. En muista yhtään mitä kakkua tässä pelasi, missä on. Mennään tänne, katsotaan mistä löytyy kylmätön pelto. En tiedä mihin päin olisi äsken pitänyt lähteä, mutta ollaan tää tultu jo, mutta ihan sama. Mennään tästä, nyt mennään tänne kuitenkin. Aa, tuossa on joku levike. Siinä on kova homma sitten puille. Kyllä me jostain löytyy joku pelto, joka pitäisi kylvää. Etsitään vaan. Se löytyy vielä. Etsitään. Mennään vaikka kotiin, tai en tiedä mihin menee siellä. Tää menee joku talo. Täällä on puimuri. Puimurikoppi. Haa, tuli puimuri aika paha. Mennään tossa tonne yläpihalle. Tuli tos puimurin taakse. Mikäs tää? Hei, vähän eksyttiin. Ei täällä pelto olla tää päite. Oho. Tuli puimuri. Mikä tii tonne? Koistahan me päästään pelloa. Tuolla on vilja. Tänne. Näin tänne. Onko täällä peltoa? Onko peltoa täällä? Ei täällä olla peltoa täällä. Eksyttiin vähän, ei oo peltoa, ei mitään. Koska saa puimurtoa. Ei oo peltoa täällä, vähän tulee ajelua. Ei ihan suunnitelmaa, peltoa piti löytyä. Ei, tuli puimurin etupihalle, mistä tää pääsee pois. Tossa on jalanjäljet, ei kun siis henkaanjäljet. Mistä mä tulin? Tuo päin, mennään tuohon toiseen suuntaan. Tonne päin, tuolla on jalanjäljet. Mennään tänne. Sinne tie vie. Me mennään sinne päin. Tänne aikaan mennä päin. Tänne päin. Tie aikaan. Missä sitä on pelto? Meinä missä? Tonne. Mä olen joku kylpännyt tarkoittaa. Mennä kai tää oli ollut. Ja se tästä vielä putkos on maantie. Maantie tuli vastaan. Maantie. Olihan noin kylvä. Se on jäänyt kesken toi teon kylpäntö. Ei se ole varmaan itän teon. Se on kyllä tumma, että se on varmaan kylvetty se pelto. No teolot on kylvetty. Ne on kylvetty. Mistä mä löydän semmosen pelon, että mä en ole niin kylvetty? En tiedä. Se on metsäalue. Mitä toi tiedä? Ei mitään tiedä. Ei, en mennä. Mennäänkö me tonne vai mennä tänne? Mihin toi menee? Hotelias. Joku metsää varmaan. Ei mitään. Jos se meneekin joku metsään. Niin, mikäs päin me lähdetään? Pitääkö me katsoa kartasta? Ei mitään kartasta katsotaan. Voi vielä miettiä. Tonne ollaan kylvetty ja noin ollaan kylvetty. Mennään tänne eteenpäin. Pellot. Mennään tänne. Tää on varmaan joku pohjoisen, kun mä tänne päätän. Olettaisin, en yhtään muista. Koska me ollaan tohon asti, mitä? Toi kylvetty, toi pikku länti. Ollaan, ei olla, ei olla.
Ollaan... Ei olla tumman puun, menee musta tumman ruskin. Ollaan me sielläkin oltu. Ollaan entäs tuo puoleen pelto? Mitä pelto on noin? Tuolla ei olla oltu. Miten se pääsee? Ei olla käyty, mutta milläs tuonne pääsee? Lähti liika pitkälle. Varmaan tuolla talon läpi pitää mennä. En mä tiedä, pitääkö mennä, mutta ajattelin, että pitää mennä. Kokeillaan. Pääseekö tuolla talon läpi tuonne pelolle? En tiedä. Menee postilaatikko päin. Ei mene. Ei. Onnistaa sitä hyvä postilaatikko. Laskella on tai aja. Älä saa ajaa, mä näen mitään. Postilaatikko päin voi jää. Mihin tää menee? Pääsiks tuolta eteenpäin? Jos menee eteenpäin, pääsiks tuolta peukkuun täällä. Turva. Tää tie. Ei. Mikäs toi? Näen mitään! Ei saa pääse. Mä en näe mitään täältä. Ei itse vaikeeta. Talon pihaa. Mä pääsen tuonne pellolle. Tuo pello olisi kuivattu. Pääsin sitä suoraan ajamaan vasta soja. En tiedä. Mennään katsomaan. Hehe, me ollaan ovelia. Ei tässä ainakaan ojaa. Uhuu, pääsin sitä ajamaan. Raakasti vaan tästä ajaisin. Suoraan vasta soja. Pääsin sitä sojastuissa. On tietysti siinä oli oja. Ei siinä oli ojaa. Täällä olisi pelto kylmämättä, mutta miten tänne pääsee? Mistä tää tie menee? Eikö tosta talon läpi päässy? En tiedä mistä pääsee sitten. Täytyy mennä jostain muualta. Täällä on joku korjaamo rakennus. Sinne voi jättää koneen korja. Täällä ei oo ketään näy olevan. Autiotyne. Isäntä päättää jaa tänne traktorinsa. Niin. Eiks tää olis puhdistaa voi pestä traktoria? Huono töitä varmaan. Korjaajalla ei oo mitään töitä, kun työtöjä varmaan tääkin. Ei oo töitäkään. Tää on täällä kuitenkin paikalla. Ihmettelikö mitä traktoria oikein pihas. Ei siellä päässy. En uskalla ajaa siitä ojasta jää kiinni. Tää traktori menee, mut meneekö tää kylmäpannotin? Maaspaan kiinnittää kylvälannotin sieltä. Sitten kyllä vähän ärräpäitä tulee, jos kylvälannotin on maaspaan kiinni. Kikkojaa, missä mä menin läheltä tuota rakkoa? Mä olin kävelemässä. Joo, siitähän se tuli. Itse se on iso pelto. Mä haluan kylvää sinne. Joo, niin mä haluan. Millä sinne pääsee? No sitä on mitään tietä. Täällä. Meneekö tää tie sinne? Mene tie. Tässä. Onko tässä? Onko? On! Tie! Ei, mikä tie on? Toiseen suuntaankin menee tie. Niin toi tie menee. Silta! Silta tonne päin. Tuolla on joku pelto. Ei, helkutti. Tonne menee pelto. Tossa menee joku pikku tie. Tote ei mennä huomaakaan tommoista mitätön tietä. Varmaan menis moni ohi. Varmaan moni ajaa tosta ohi. Mäkin melkein ajoin ohi, mutta on tää maanviljelijän tämmönen silmä valikoimassa, katse silmä, niin tuntee tämmöset huonot tiet vittää, just tämmösiä on. Just tämmösiä teit on. Vau, mä päästiin tänne. Siistiä, pannaan toi kään ylös. Vau, näin iso pelto löydettiin. Tää on ihan vahingossa. Jee, täällä saadaan lisää. Pannaan vielä ja vielä. Käsityönä tehtiin niin kylvää. Mitä? Kylvää tätä nyt. Tää on viisas isäntä, mutta tää, joka on tää tehnyt, koska tää on siltakuoriskin voi kylvää. Kylvetään tää nyt pari kierrosta, sitten pannaan automaattisesti kylvää. Olis kiva, kun olis kaksi kylvätraktoria, mutta ei nyt oo rahaa ostella. Kato yhtiö oli varaa. Ei saa mistään rahaa enää, kun on viljasta. Täällä on viljalla valmistettiin. Ei tää meni ihan liian pitkä. Mites tolle menikin? Nuska vajan reunaa. Ojassahan se on. Antaa olla, ei se nyt kai niin millille oo. Antaa tästä nyt vaan. Joo, ei se nyt silleita. Tää asettaa suunnilleen viljaa. Tää on aika iso pelko. Jos on tuolla tönnemässä, mä äsken oltiin tässä kuulossa. Tässä me varmaan on. Tuolla
tuota, tultiin talossa tänne, me tultiin mukavaa ja siisti homma, maitohorsmakki jo kukkii, syksy on tullut, maitohorsma on syksyä kukas. Täällä on syysviljaa, pannaan syysohraa, syysohraa, en tiedä mikä syysohraa on, mutta nyt pannaan syysvehnäähän nyt on, mutta syysohraa pannaan. Tää on syysohraa. Vaike syysohra. Palvehtiva syysohra. Kyllä se jäi. No ei se niin tarkkaa ole. Tää sieltä on suunnilleen. Tää on sieltä milli puuttuu reunas kylmät. Ihan sama. On siinä pieni prosentti kuitenkin pois. Näin on. Se on ihan hyvä. Ei, ei, ei. Koskahan se muuten valmistuu ensimmäisen pellon viljan. Tässä pääseekö toiseen reunaan kylvöisenä, kun toisen reunaan viljat on valmistunut. Se on ihan teidän tilanne, sitten on kuira aina valmiit viljoja, kun toista reunaa kylvämässä. Kylvä kiertää toista puoleen ja uinit on toiseen puoleen plantaasia. Joskin on aikaa 20 minuuttia vielä. Joo, hyvä kun tulee vähän lyhyempiä videoita. Tänään 40 videoita, näin saa ladattua YouTube, jotenkin järkevässä ajassa, ei koko yhä päivä, ilta. Aamu. Tänään kovaa tuuli ulkona ja tässä jälkeen. Joo, mites tää menee? Mennäänkö me ympäri tää kuitenkin kehä ensin? Mennään siis kokonaan ympäri, saadaan tää ulkoreunat tuolta. Tää tulee, saadaan vähän niinku tota. Ja katsotaan miten. Ai se jatkuu tonne päin. Me tultiin tossa pellolle. Jatkuu vielä niinku tonne päin toi tie. No ei sinne muutama heinä jää pois. Keskielämässä meni tuonne tuonne pusikkookinen siemen. Laitaa mennä tänne. Mikä toi pelto on? No toi, toi tää, tästä ei pääse tonne. Tapuolella on joku muu pelto. Meidän päässy ei tullu. Sieltä pääsee jotain muuta kautta sinne emesisti. Sitten tuolle puolelle. Toisaalta toi tiehän jatkuu eteenpäin. Se meni varmaan siellä joku toinen liittyy. Toihan jää. Jäi jäi. Nyt jäätiin kyllä tähän mäkeen. Pääsy tänne. Täällä täällä kääntää. Nyt jäi vähän liian iso pala jo. Oi ei oikein. Ai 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 ai, kun se on vaikea. Ei ole mennä millään kääntää. No niin, se ottaa nyt tänne tonne. Tosta lähetään vetämään. Tästä vetämään. No niin, nyt se menee tonne. Aika hyvin menee. Tästä ai ai ai, kirppu kirppu. Joo, mitäs se on aika? Tästä vedetään tänne. Niin, päästään tonne. Mitäs täällä? Laitetaan nyt vaikka moskatoa. Nää on varmaan käsityönä ajettava kuitenkin nää loppuista. Kyllähän tämä automaattisesti voisi olla tämä uppoautomaattisesti. Ei oikein ensimmäinen, koska täytyy olla kaksi ajokkia, jos olisi mahdollista kääntyä kerrallaan. Siinä ei vähän jää.
hakea jostain muuta kautta, aika iso pelko on sielläkin kyllä. No katsellaan sitten sinne myöhemmin. Ei ole varmaan moni muu jaksanut, ainakaan videolla en ole nähnyt muiden kaikkia näitä peltoja kyllä. Joku lähtee siihen ihan talon vielä pala. Joo, nyt mä oon kylvennyt tämän pellon. Mitä sillä saa siellä? Lähettää vähän enemmän tehdä. Kylvetään nyt kunnolla. Kyllä on kylvokoneet. Aikaahan tää vie siihen. Aikaa vie. Aikaa vie, mutta rahaa tulee sitten, kun puimut alkaa saada viljaa, paitsi nää pitäis ruiskuttaa, mutta meillä on ruiskuja. Meillä on ruiskuja, lannottaa siis. Ruiskuja tässä. Eikö oikee silti, että se olisi semmonen pitkä ruisku, mutta mulla on rahaa. Rahaa ruiskuttaa näin. Tähän se olisi ruiskuttaa, mutta rahaa. Rahaa ei. Maksaa liikaa se ruiskuu. 29,000 maksaa ruiskuu. Ei oo rahaa, se leveä semmoselle huomiruiskuulle. Tää menisi aika nopeasti sinänsä, kun se olisi semmonen leveä, niin se pystyt vetää kelloa. Jos pitäis aina ruiskuraktorilla viedä, sit aina lohko sitten heti ruiskuttaa perään, kun on kylvänyt sen. Ei nyt oo siihen rahaa, kun pystyt millään ostaa sitä. Liian kauheasti. Tää meni tässä vaiheessa. Tää on pikku. Joo. Joo, tää on kauheasti. Tää on vaikka mikä seuraava kohta. Otetaan vaikka tää vielä tässä. Joo, tänne. Otetaan tämä tässä. Aika nopeasti tulee poliisi. Tässä on vielä aikaa 12 minuuttia. Aika hyvä paikka, se monta peltoa tässä ehtii tekee 40 minuuttia kyllä mä taas. Mukava sitten taas puida näitä. Tästä puikko. Se on ihan oma taiteilajansa täällä puida tämmösiä pikkulämpöjä. Iso pello. Joo. Noin on puude. Onhan se oraava tuolla kauempana. Lidia toi oraa. Oraa. Oraa se. Jolta se oraa tuolla noin. Ora. Joo, ihan hyvä vielä. Hyvä vielä. Voisin vielä sahaa halunnut tehdä, se maksaa 250 tonnia, niin jos on sahan tänne, niin nyt rahaa tehdä sahaa. Sahaa on vähän ostaa tänne. Tuollakin on oraava eri kohtia, eli mä katselin. Päin täällä olla. Mulla ei jäksä automaattisesti. Tää vähän sen muoto. Ne on kolmio muoto. Tää on automaattisuoja. Joo, tässä on tääkin pelko. Aika hyvin hätä meni. Ja rahaa ei paljon. 40. 40 rahaa ja 2 lehmää ja 10 lammasta. Ja... Okei. Joku ei vasta okei saa ohran ojesta. Voi sitten tehdä okei. Mitä? Täällä me... Tää viimeinen pala. Täällä jostain päästä tonne toiselle pellolle on joku paikka. No, katsotaan nyt. Ollaan hyvä mietitään. Toja silmennä, niin ne jostain liittymästä. Tää sitten löytyy oikee liittymä. Tämähän on aika hyvä piste. Mä tiedän, että jos siellä tämmönen, mites tämmönen. Pellot. Tuosta tehtyä tuonne taaksepäin. Toi puoli, toi toinen puoli on vielä tekemättä, en tiedä. Niin,
tää seuraava pelto. Tää tie menee mut eteenpäin. Mennään sinne katsomaan. Päästäisikö ne sinne toiselle puolelle siitä. En tiedä mihin menee tie, mutta en koskaan varmaan tätä sieltä ajanut edes. Kertahan se ensimmäinenkin kerta. Mä oon tämmönen urakoitsija tietää. No se on niin. Se on joku vahvo tuolla. Tuolla. Kehälato se on. Tuolta on muistin nähneen. Tää tie vaan nousee tuonne, piti päästä tuonne pellolle ja mitä kyllä siltä näytä. Tätä joku mennä pysäytetään siihen. Mikä tää? Tästä lähtee joku tonne. Se menee sinne ladolle. Tämmönen tie. Mut ei tää kyllä mitään peltoa, mut menee kattoo tuon lado. Utelias kun ole. Haluan tietää, mikä lato täällä on. Tässä se kotatyyppi, ei tää ole se paikka, missä on se onkia. Ei oliko se edes laajakankaa. Tässä on joku toinen, täällä on joku kota ja onko tää se onkia paikka? Ja ei tässä, missä se onkia? Ai niin, se on se puun takana piilossa. Onko se se? Ei tää mitään onkia näy. Ei oo. Se on laituri semmonen, missä on onki tyyppi. Onkia. Jossain muussa mapissa, jos ei se ollut tää mappa. Tässä on vaan tää kota ja tämmönen saman näköinen rakennus, tossa vessa on tossa. Uusi. Oho. Uusi pääsee sisään, pääseekin. Pääsee uusi. Uusi pääsee sisään. Hei, tää oli ihan kuippua. Uusi pääsi sisään. Toi paska, että oli pääsee uusiin. Tästä tänne ei pääse. Ei, nyt jäätiin jumiin. Mikä se jäi? Ei, mikä se jäi? Älä nyt jää sinne lippaa kiinni. Pääseis tänne sisäpää. Tänne. Ei ovi. Pääseis tuon ovesta. Ei, mä haluan sisään. Ei, siellä on tonne. Saa tehdä tulen pääsehto. On siellä, jos savu tulee vaikka jo. Siellä on niin höyrystä, on niin kuumakaan, kosteakaan, että savu tulee. Missä mun raktori on? Ei haamaa taas. Tästäkin se tie meni. Täällä ei ole onki tyyppiä, niin siellä se on joku toinen mappi. Se sonkia oli. Ei se varmaan täällä ole. Se oli, missä se oli? Nyt mietitään se vähän. Se oli. Se oli se Teerivuore. Se voi olla Teerivuore se. Se on mahdollista, se oli Teerivuore. Olisiko se ollut? Tai sitten. Joo, mutta tää se on. Täällä ei ollut onkia Lammerannassa. Lampi oli mut onkia. Tää tie meni. Tää on pelu. Ei tää ole joku muu pelto. Tää ei ollut toi pelto. Tää on joku muu pelto. Ei. Koskahan menee tie, mutta tää ei oo se sama pelko, mitä mä menin ehtimään. Todennäköisesti, mistä näet tietää. Tänne meni pelto. Tää on joku pelto. Oli mikä pelko hyvänsä sama, se ei ainakaan... Ei oo ainakaan kylvetty. Sehän se pääasia, tää on aika iso pelto. Aika iso pelto olis. Joo, miten nää semmonen reuna ja lähetään kylmää tonne vähän kauemmas. Täällä on aika iso pelto. Tää ei oo se mitä me etsin. Se tie. Todennäköisesti ei. Jos ei päästi tiedä jostain tulla sinne. Niin sanotaan tästä äijäjää sinne. Tästä reunaista. Katsotaan mihin. Mennään tätä tuukoreunaa pitkin ja katsotaan mihin joora. Mennään kaikki tuukoreunaa. Katsotaan. Tää on aika iso pelto. Tässä on aika iso pelto. Lähteekö tosta yrittää? Tää pääsee tuonne, mennään siihen. Kuukoreunaa kun menee, niin sitten tää koko reuna ympäri. Noin, mennään tuonne. Tänne näin. Ei se kyllä tää pelko on, missä se ennen on. Se oli tää. Niin jäi se toinen puoli siitä pelosta tekemään. Missä se tuli? Se on se.
jostain muuakin. En tiedä mistä. Niin kuin joki. En halua sinne joki, en halua. Tähän ihan peltoon. Kaikkia peltoja tässä löytää, kun tää vaan raktori tuntelin sairaan ja kylvää näin. Tonne päin ajaa. Tonne. Olisi suoraan siihen peltoon. Jos se tosti käänny, niin tuonne pääsi sinne. Pakilla mennä itse saamaan. Niin, koska noin tuonne. Hiljaisin noin. Aika läheltä menee. Se on tie maa. Parempi tie. Parempi tie. Noin hyvä, että jos äsken tulee paremman tien viereen. Siisin kuin liittymään sinne. Naapurit niin kateellisia, että haluan saa liikkuu. Se ne on. Näin se on. Semmosta. Sama pelto. En tiedä. Jos menee liittymä tonne, niin mä tulin sieltä. En tulin sieltä. Mä menen kyllä vielä ympärittää toisen kerran. Tää sitten toi myöhän menee tavoille tänne. Tomas. Tää kyllä se pelto on. Ei. Asma ja toi reunus. Toinen jyrkki tuli tonne ja kolmas jyrkki tuli tonne ja nyt se meni kyllä vähän ohi just. Tonne päite ja mennään tuossa. Täytyy vielä käydä tuossa. Mennään vielä vaikka tämän pusikkoa sitten. Traktorivaarelle. Ei oo sama pelto, missä oltiin äsken. Mikä oli siinä vieressä. Tää ei oo se sama. Sinne menee joku muu tie, jotain muua. Mieltä. Ihan muu pelko. Iso on tää pelko. Iso pelko. On paljon pelko. Tässä on tekemässä tän pelon piirämisessä. Joo, en tiedä mikä pelko on tämä. Ai, minne lujaa. Näin on. Minä etsii se takimmainen nurkka nyt siellä, missä vie. Ja tää kyllä. Se on onko monta peltoa? Vaan kolme vahvuutta, se on kiva. Kello soi. Tossa on kaksi luokkoa tuolla puolella ja tässä on kolmas luokko tänne päin. Näin se on. No joo, ei voi mitään. Kolme luokkoa. Ollaan tää luokko ensiksi. Pyydettävä. Tää luokko tässä näin. Näin on. No, ihan kohta lopetetaan tää. Tähän loppuun jäädään. Tää raktori jää, mutta tää vielä vähän muuta. Onko meillä mitään muita koneita täällä? Tää saa jäädä tänne. Me varmaan tiedetään, että tää meidän pitää kylvää tästä.
Mennään taaksepäin. B ja B. Joo, tässä on meidän työmaa seuraava. Joo, nyt on päästä. Tässä on, täällä on joku rehukärry matkaa jonnekin. En tiedä mihin tää on lähdetessä. Täällä on rehut mukana. Mutta lampolla oli jo se ehu. Lampaille varmaan. Rehua silloin on ainakin kärrystä. En tiedä mihin on matkalla, mutta siinä on rehua kärrystä. Lampailla rehua ei oo. 10 lammasta. No. Miksi? Pitääkö vielä lampaille rehua? Kai se pitää, kun joku on sanonut aina, että vie nyt ruokaa lehmille ja lampaille. Tuolla on krassista. Lampaat tarvitsi rehua niille. Täällä on 10 lammasta, mutta ei rehu. Tää jossainhan se lampola on. En tiedä. Se on varmaan kartassa katsottava. Paille vieraat tästä rehut sinne. Tää on varmaan matkalla ollut. Menee vähän pitempi video. Ei voi mitään. Ei voi mitään vielä. Nyt lampaille, kun se oli varmaan ollut suunnitelmassa. Tässä osassa vielä lampaiden rehut. Video. Nyt ei tule niin pitkä video, niin näet on, missä me ollaan. Tää on ollut tuolla. Sitten lampaille on vielä puolet matkat jäljellä. Lammastarhat on kaukana. Joo, jäätä juttu muille, että viljasta tossakin niinku noi pellot on niinku tota noin niin kylvetty. Tossa reunat on alkanut niinku itää jo ja tulla oralle, mutta tossa niinku keskiosa ei oo. Aika jännä. Samaa voidaan katsella, koska ajellaan täällä, että pääsee. Katsotaan tota noin vähän niitä on, mitä peltoja meillä on kyllä. Tää matkaa. Samaa he. Mä kyllä muistan enää sitten seuraava kerralla. Mutta joo. Tossahan me kai oltiin tässä teollista lähipelon kaupassa. Niin. Tuo takimainen lohko tuolla tuon lähipelon takana. Tuolla ihan takana. Niin se ei oo kylvetty. Siellä ei oo kylvetty. Se ei tiedä mistä sinne pääsee. Mutta siellä on pelto. Tossa oli. Ai niin. Tossa oli muuten tonne. Mites toi menee toi? Tää 9. Niin, sit menee tonne. Tuollakin on pari lohkoa, koska varmaan pääsee tuolla peltoon. Niin me mennä sinne, mennään lampolla. Joo, tossa on pelto, jota pitäis kylpää. Tossa vasemmalla puolella on pelto. Ei, se on. Ja kyllä niitä peltoja riittii, saa vielä seuraavallakin kerran. Pitäis tehdä kukaan päästä videon aikaan. Tästä ette vielä puimaa ennen kuin 17 missä tulee aikaan pelu. Joo, nyt täällä on poskilaavi. Vaikka jo on lähellä. Pääsee tästä sinne tilalle. En oikein tiedä, mennäänkö me tästä kokeisesta. Mä en oikein muista, että onko se tästä se sille. On siinä postilaatikon kyllä, että voisi olla. Mä olis Lampolan tiehaara onkin tässä. Tänne tultiin tää Lampolan tiehaara. Tää lammasta. Mä en tiedä, kun tää Lampola. Mä en mitään taas. Ollaan liian korkea tai näin oikein. Tää Lampola. Täällä on konehalveja. Tää lampaita. Lampaat, missä olette. Sanoisin, että ei tää kyllä lampaat. Täällä on tää konehallia täällä. Lampaat eteenpäin. Jos kun mennään eteenpäin, toki jatket menee tuossa tää lampaat. Täällä otetaan lisää. Lampaat täällä. Aitaus täällä on, että tää lampaat. Lammastarhalla. Ja tiellä tänne se meni. Tuo on lampaita. Ja mä laitan sen ruoan niin. Tässä pitää saada lampaita ruokaa. Ruoan heinäpelot on etelässä. Mä näen mitään, ei vitti. Tää oli ovella. Tossahan juomakin paikka. Tää oli kyllä ovella, kun mä menin hyttiistä ajamaan. Niin mä näen, että se ei puhu haittaa. Niin, nyt on tätä toi auto. Siinä
siinä on lampaiden ruoka. Ei saa kettiä mitään seinä vasta. Niin, tosta tohon kun mun pitää kippaa. Siihen kai siis siihen kipattua. Meneekö se jo nyt? Ooo, siis ai, kun hyvä ei menisi kaikki. Tässä tehdään. Nyt on lampailla ruokaa, emme jaksa tätä traktoria takaisin vielä. Lampaat, tulkaas nyt syömään. Tulkaas syömään, onko me video aika? Ai tää loppuu tää video. Äkkiä se aika kuluu. Lampaat, se, tulkaas syömään, täällä on ruokaa. Lampaat, tulkaas nyt lampaat tänne. Tule nyt sieltä tänne. Tulkaa nyt. No niin, tulepas Juuso-lammas tänne nyt. Missä se Juuso on? Juuso ja... Tahavo ja Juuso. Nyt tulee joku Mari-lammas tuot. Sieltä Saara tulee. Joo, Saara tulee sieltä. En tunne tätä Saaraa, mutta sieltä lammas on nyt Saaras nimetty. Ja vähän vaihtuu niiden nimet aina. No Saara, tulepas tänne nyt sieltä. Noi, Saara, syö siitä hyvää, nam nam, hehe. No niin, selvä juttu, puimuri on siinä. Lehemät on siellä jo. Joo, niin on. Juu, tää nyt taitaa olla tästä valmiselta, aijaa. Mennään sit kattoo, onks navetta semmonen, että lehmät tulee navettaa sisään, ei tuu navetta, ei tää oo kyllä mitään rehua. Ei ne välitä tulla, kun ei rehukkaa, kukaan tuonut säilörehua sisään. Ei oo täällä, mitä on peräkärryjä. Täällä on tää. Täällähän aina syö tuolla reunalla. Hähä, mä menen tästä. Kaikkien kahden lehmäni. Missä se toinen kanttura? Tuo. Meni se, ettei tuu syömään minua. Lehmän kanttura. Onko siellä ruokaa? Minä tulen salaa täältä takaviistoa. Älä käänny nyt, kun et huomaa mua. Ei saa huomaa minua. Syö vaan se rehua siellä ihan rauhassa. Älä minua huomaa. Nyt huomaa minua. Viisas lehmä, että on tuonne jalkojakaan tonne. Ei pidä ollakaan. Ips, minä hyppään tästä yli. Häh, mä olen korkeushyppääjä. No niin, et pääse. Pöö, siellä pöö, ammut. Ammuli, aikaan tisulit. Ammuli. Oot, tuleeko maitoa? Ei yhtään, oot tuot tonne maitoa, söisit ahkerammin. Saatais maitoa enemmän, kahvin sekaan. Niin, siellä on joku rehukone. Niin on raktoria sinne, mennään ihmettelemään. Joku on jättänyt pellolle rehukoneensa. Joo, semmosia koneita niitä on. Minkälainen täältä on lähellä katsottuna, kyllä se aina niin kaukaa. Jaaha. Tässä ne... Siinä on kuhkuni pultitkin näkyy, aika siistä. Jännä. Näkyy siinä renkaat. Oho, rengas 300 joku 815.3 IMP. Aika jännä. Näkee renkupaitsen tyypitkin, jos katsoo tarpeeksi läheltä. Kuhuni, mitäs tossa? Piikki tottaa naamaa. On liian lähellä. Jaha, kuhuni. Mä mentiin päälle melkein. Tapitkin oikein, että vaan tapit saa lukoilla. Joo, aika on siisti kiipeä täällä tohon, hypätään siihen. Näetään, sitä pystyy hyppiä tänne. Oi, hypitää tänne, hypulla. Tossa on joku varoitusmerkki. Vai jaa, täällä ollaan karottimes. Pääseekö tässä kiipeä? Ai, me voidaan kiipeä. Hypitäis tohon. Ai, päästiin karhottimessa jonkun päälle, ei päästykään. Joo, niin, mennään tonne päälle. Hypätään aika hyvin, hyppäsi siitä alas. No joo, jätetään tähän karhottimen kuvaa tää video sitten. Mennään vähän tonne. Täällä on karhottamatta, heinät on karhottamatta. Laiska kun ei jaksanut karhottaa. Heinät on maassa ja karhottamatta. Oho, semmoseen karhottimeen jätetään nyt tää video tähän ja täällä laajakannas varmi siltti 15 pelistä osa 7 ja 3 9 4 videonumero ja
Ja ilmestyspäivä tänään 8. päivä elokuuta. Ja kun on vähän aika myöhässä, niin on aika lopettaa. Ei tullut 2 tunnin video tänään. Joten minä olen Massika 61 ja toivottavasti olette viihtyneet tämän lyhyen laajakangas, minun mittapuun lyhyen laajakangas videoni parissa. Kiitos seurasta ja näkemiin.